Moro moro Viron poika! Terve! Terve! Mitä äijää? Mitä on, menee? Onko teillä juomaa? Onhan meillä juoma. Totta kai tää on rantabaari. Näkyy perkele jo kauas. Ja mitä teillä juomaa on? No onhan meillä jotain. Laitetaan lasit pöytään ja tästä näin. Jos tarvit energiapaukkua, tästä saadaan energia. Jos haluat saada kunnon paukku, sit meillä tässä on kunnon paukku ja sit tässä on kaikki lisukkeet. Kyllä tästä löytyy, Mä otan yksi kunnon paukku ja yksi pulli. Yksi pulli vai? Niinku lihapulli vai? Lihapulli. Vittu teillä virolaisia hassukieli, pulli saatana. Tätäkö tästä haetaan? Eikö se ole upeat näkymät? Ja mikäs tämä on? Tämähän on mun rintakarvoja tässä kun on oltu niin kauan jo. Kyllä tästä ruveaa persestä kasvaa merikapsasta ja rintakarvoja väliin tulee tommosta. Kyllä mä oon näitä repinukin tästä pois, mutta näitä tulee vaan lisää ja lisää jatkuvasti. Annako mulle yksi? Tästä näin. Tää ei nyt kovin miehekkästä antaa miehellä, mutta No niin, miehelle. kai sen kestat sitten jotenkin. Jaa, kiitos. Mutta ei mitään, mä laitan tästä pullia ja Jaa, yksi pullipallo. tää tekee 5,20. Laitetaanko paukut myös lisäksi? Jaa, kiitos. Tästä näin. Mun on omaa tekemät, kato. Aha. Miehekät. Tää on oikein matsolasi. Eiks oo? On matsolasi, Kilisee jaa, vittu. matsolasi. Kato kun täällä joutuu sololle juomaan yksin sit kenen kanssa kato kilahtaa tätä yksin tässä vaan. Hylkeiden kanssa. Eiks sä näin? Yeah. Mutta ei mitään, ei höpötetä sit enempää. Ei mä muista suomen kieltä. Joo, Jaa. totta kai ette virolaiset vittu muista mitään. Tästä näin. Kunnon paukko, tää 5,20 sitten. No niin. Ja meillä ei oo mitään tommoista saatana korttimaksua. Mulla on vain 5 euroa. Kai nyt vittu. Nyt se on 5 euroa. No kiitos. Kiitoksia. Se on moro.